bowlingissa oli paras strike. Se tulee sitten. Kyllä se uskoo. Mutta ei ollut noin vaikeaa. Tai siis ei ollut. Siis ton vaikeaa. Mä tiiän, mä voin vaan. Nyt mä oon niin vähän aikaa kerännyt. Itse luottamusta. Niin. Oi voi. Ai niin, se tynnyri muuten hajotsi, koska se tynnyri niinku se hajoaa, niin se... Ai jaa! Jep. No. Jep, muista me ihmettelin tota joskus aikaa hyvin. No ajan tämän rekiä sitten. Mitä tää etsikö se tynnyri hajotsi tota niitä kimalteita? Ne on jotenkin pahoja tommosia. Tää on varmaan, tää on muuten vaikee tää loppupuolella tää kenttä just tässä näin pois. No tää heittää just täynnä sitten tää muuta siihen puolelle. Vai joku fucking majalla? Olikohan tuolla jossain se... En minä tiedä. Oli. Kyllä täällä jossain oli se joku bonus. Tossa. Tossa. Hitto kun en kerinyt noterata, että siinä oli se saatana laatta, niin jos sen kautta on mennyt kattomassa. Ja nyt se ei enää hajottanut sitä, koska... Siihen ei osuuttu eka kerta. Outo. Hittu se kävi lähellä. Mä ajattelin, että synnyri olisi tappanut. Minä olen huono tässä kohdassa, mutta pakko yrittää. Täytyy taitoja vähän parantaa. Otto! Herrana! Onneksi se kuoltu? Vajava hyppiminen on kiva. On. Se on aika lähellä. Osu häntä, niin sitä... AI! Vähän niinku si... Siin panny kasuu ja niittikö... Se kilpikonna, kun niin sen niin jalat pitää pistää liittyy. Hauska ääni. Mutta mitä hauskanilla on ollut tehdä, kun on tehnyt niitä ääniä siellä studiossa. Kaikki on niinku ihmisten tekemiä kuitenkin, mitä me oon tajunnut. No, tietenkin. No, oot se kuullut joku eläin mukaan tekee tommos... Et sä voisi kuvitella, että vaikka joku tietokoneen tekemä tai jotain muuta. Iiii. No, silleen niinku ihan. Jee, bonus. Jas kaikki bonukset läpi. Jas kaikki bonukset. Kuitin sanoa, jos 101 prosenttia, mutta ei se oo. Jas kaikki bonukset. Jaska bonukset. Jaska bonukset. Kulta ja jaska bonuspeli. Etsi kaksi samaa. Ootko kulta ja jaskus voittanut lähiaikoina? Kouvolassa niin kun pelasin niitä täyspottiin, niin täyspotissa, niin sielläkin kanssa. No se ei kyllä oo kulta ja jaska. Täh? Täyspotissa, siellä on kone, siinä on kulta jaska. Ai jaa, jättäisi pelata täyspottin mistä peliä? Ei kun niin, ei semmoista olekaan. Se mikä se sit on? Aina se tuplapotti. Ei kun, mikä se on? Niin, joo, tuplapotti. Niin voitin niin satasen siinäkin, sit me ostin niitä pojoja ja sitten niin sen niin uudet farkut. Ei jää. Sehänkin bossi on GP-verot erilainen, tässä on niin, nyt molemmat. Niin, kyllä mä tiiin. Demmin muistin, että siinä on kaksi. Niin pelasin sitä pikapokeria, ei mikä se on se, missä voit prosentti 91 prosenttia, voitin 20. Ai niin palautusprosentti. Niin. Ja niin pikapokeri joo. Siinä on aika ito hyvä tuplata, meidät tuplasi sitä, eli kun siihen helposti saa. Niin on, ei, no, Niin on joo. Tää riittää. No niin, ja nytte! Ootteko valmiit? The last boss. Tässä on hyvä musiikki. Mm. Läskikasa! Kuole! Kauhean ryhmästä mä tää. Tuo ääni. Brrn. Sä nää kolko yhtä. Vittu,
jo muistin, että se lähtee hyppimään! Miten mä nyt oikein sekoilen? Kyllä mun pitäis nyt muistaa, miten tää menee. Ja musta aina, että kun rupee tää musiikki muuttua tänne, että se rupee hyppimään. Riippuu kuin hitaasti vetää, jos jää melkein aina, ei. Melkein aina. Niin, jos jää aikaan. Silloin se ei toimi, mutta ryhmämiin jää aikaan. Niin, mutta se riippuu kuinka pelätä. Ja jos niitä tarvii laittaa pause tyyliin, puhu puhelimeen tai raapimaan. Kyllä, kyllä. Paikka on. Puhuinkin lähinnä vain omasta kokemuksesta. En antanu yllättää vinkkeistä. Seikin. Tässä tää on muuten aika iso tattu. Sitten kun miettii, niin siinä Donkey Kong Country piirrossarjassa, niin siinä ei. Niin se on vaan hittu sen isompi kuin Donkey Kong. Tossa tuo on vittu oikeesti kauhean jättiläinen. Jee, se kuoli! Noin, mä päästin itä läpi. Vähän me ollaan hyviä, vai mitä tonne? High five sille. No. Vie nyt paikalla se sun saatanen kätöönsä. Noin. Kato credits, Claptrap on tehnyt kaikki koodit. Kuka on Claptrap? Se on... Et on kirjoitettu väärin. Koodi ja characters. Tää... Coloring critter. Kato Commander on Geek on Rule. En, hetkin, eikö se ollut King Rule se... Teen kysymys. Ah, tästä tulee jatko-osa. Ai niin, mä oonkin Joninkaan tehnyt sitä. King Rule? Eikö se oo sen ton nimi? Hetkinen, mitäs nyt tapahtuu? Hei perkele, se nousi enkiin! Sitten se alkoi hyppimään kuin hullu. Nyt se suuttu, nyt se rakee, varo! Se rakee. Rakee tää takas. Tos ei verrattu tosiaan ekalla, ei tarkoa yhtään pelivaroa. Älä nyt mene sanomaan käy. Onni se meni siihen. Kähettää tän enempää tarvii. No silloin Tompankaan kun vedettiin, niin kun tuo heitti sen kruunun, me otin osumaan. Hyppä vaan sen päälle, hyppä vaan sen päälle. Se Tommi vei kunnelit tosta bossista. Yes. Well done, donkey my boy! Who have taught a young whippersnapper like you? Could have been that bunch of no good gremlins. You've made an old man proud. Go and look in your hall! I think you'll be in for a surprise! Luokaa ne sinne vei takas. What a player you are, donkey my lad! You've beaten the gremlins! And found absolutely everything! You're nearly as good as I used to be! Yeah, me paladit on täällä! Woo, yeah! Noniin, tässä oli Donkey Kong Country 101-prosenttisesti pienellä sähläilyllä, mutta hyvin se silti loppujen lopuksi meni. Mut ei tässä varmaan mennyt kuin pari tuntia. Vähän alle, itse asiassa. Niin kuin wow. Niin jutun mukaan. Niin katsotaan, kuinka kauan aikaa meni viime talouspointissa. En muuta katsotaan, ei siinä vissiin ihan kahta tuntia. En ole varma. Kyllä siinä saattaa mennä, niin ehkä just joku vittu sillä tavalla, kuitenkin... Kun mä nyt en katso, pistä tuo tietokoneen nauttia kattoo. Älä vielä. No, se näkyy siitä. Ei se, tota... Niin ja sitten... Joo, on tässä nauhoitus ollut. Voi koko ajan pelkästään laitoa, kun mitä nauhoitus päälle. Jees, no ei siinä, että niin... Tässä on niin... Tunti 32 ollaan tällä hetkellä nauhoitettu, että... No, kyllä siinä sit... No tässä niinku nyt, niin... Kuten näemme, on nää... Tässä nyt taisi tässä olla. Sitten on nää... Esittelee nämä viholliset. Ne on krittereet. Noi on kuin lumpäjä. Klimpäjä. Grass! Loksuleuka. Klapterä. Trappeja. Jombeja. Rokku, krok, krok, krok. Machomiehet. The bosses. Bostarit. Venkinä. Hei, mikä se on? Moi. Jättitipi. Jättiampiainen. Queen Bee. Really tyhmä tynneli. Joku tyhmä tynneli. Toinen tipi. Se on seniori. Siinä on taas toi King Rule. Siinä on King Go Fool. King Go Fool. Go
Goku. Rambo! Nyt nähdään oikein nimet, se on Expresso, kyllä. Siinä on se Tonin kana. Se on Enguar. Sehän on joku semmonen, kun tappelet miekolle, niin sanotaan Enguar. En guard. En guard, just. Tipi! Spots. The Gongs. Gongs. Is it my turn yet? Kyllä, it's me next! Siinä on Krenki. Kyllä, Krenki. Siinä on Diddy, eli Toni, ihan tuhla tyyppi. Ja Donkey Kong, minä, joo, se on paras. No joo, meidän huono vitsi, epo. Kato mikä apina. Me on gorilla, sii oot apina, kato nyt. Sii oot tommonen pieni apina, me on gorilla. Tommi, kun sä oot ihan täysin. Niin, tosin tois pitänyt... Eiku joo, ja miehän lyö. Se on tommonen aggressiivinen paska niinku aina. Kiihti vaan vittu! Sua pitäis lyö turpaa ton takia. Ton nytte. Siin ja potko on perusuksi. Potki perseelle ja lyö ton. Siin pureet minuu. Kato, mulla on itseasiassa tossakin jälki, kun sä niin... I did this using one life. And it took... I took less than an hour. Jees. Elikkä tää oli nyt niinku tässä Donkey Kong Country 1 101%-isesti. Katsotaanko sit vielä, että onko täällä David Wise? No... Mitä sä ootte sitä kattoo? No mit... Kato! M. Betterig... Betterig... Niin sit siinä lukee D. Wise, et se on ihan turha. No niin, tää oli tässä, että niin... Donkey Kong Country 1 on hoidettu alta pois, sitten 2 se jatkuu joskus, kun Joni tulee taavettiin. Ja... Miniscap, se jatkuu joskus ehkä. Kato, David Wise. Elikkä tää oli tää Sampa... Oh, Robin Beanlandikin on tehnyt musiikki. Sampa 90 kiittää. Ja Tonikin... Joo, minä kiitän kanssa, tää oli tosi hauskaa. Ja se on sit... No, Toni osalta en osaa sanoa mitään, mutta niin minä ainakin voin sanoa, että niin me vielä tullaan näkemään, tai siis kuulemiin myöhemmin. Se on moro. Suljetaan tää juttu. No, ootappa. Teknisiä ongelmia. Oottakaa hetki. Nyt. Tekniset ongelmat heti, kun Tonien vekoottimet on käytössä. No, ootappa. Missä on näppäimistä? Siinä. Jaa, se sulkeutuu. Se on moro. Moi.